No niin, tervetuloa kaikille. Se on Klapalla jälleen. Niin kuin näette, nyt on kyllä niin surkuhupasta näköistä tämä touhu, että... Onko meillä vielä käytetyt renkat kissa? Alukku ei ole. Lähetään kovilla renkailla. Lähetään kovilla. Otetaan te riski. Hui, oi, ja ihan minä huokailen. Tämä on niin kauheita. Tämä on niin kauheita. Onneksi sadetta ei oo. Nyt lähettää mulaa, kun siellä näkyy, no rappeissa näkyy loppu, tekstit näköjään. Tämä on niin lopun alkua. Lopun alkua on nyt tämä. Siellä näkyy minun uran loppu, tekstit näkyy siellä. Oi, to. Nyt ollaan muuten semmossa kujassa, että... Vettel Alonso. Hamilton tässä kolmen käynti, Verstappen on 15. Nyt lähtö edes kunnolla, huhhuh. Tästä lähtee vuoden 2013 Formula Monacon GP. Kuskina itse Klapaa. Itse taas turpa kiinni. Nyt otetaan minun uran suurin kisaa. Sitä ei saa menettää, sitä ei saa menettää lapaista. Onko potta se ees? Onko potta? On! Kyllä tilillä joku tönäs minua nyt. Ai ja... Mitä hittoa Marussia? Tässä antaa Marusselle sitä varoitus siitä. Niin sanottu semmoinen hazardin mobiili kyllä tuo, että... Eihän tällä pysty tekemään yhtään niin. On tämä Monaco niin hullu rata, apua, apua. Vielä 20 kierrosta pysyä ehjänä raata. Jaa. Voin sanoa, että ei hyvältä näe. Onneksi on renkas sen tahosta. Ehdittänyt vielä ohituksen. Tässä kohtaa tämä rata ei ole vielä niin vaikea. Se on eessä letkä. Tässä mennään ikkärissä ei ole ajamaan hirveen hittaa. Ruvetaan ajamaan kunnon vaihdon, niin sitten ei ole enää mukavaa. Lähti keilätkin mutta... Kuitenkin eka kerros ollut ihan tämmönen puhaa. Joku laittoi mulle kunnon uploadit sille. Joku meni varikolle, jolla on siipi hajonnut. Niin... Aika päältäkin kutittaa. Ai ei, nyt on ongelmia. Nyt ei päästä raapia kyllä mitään vai. Kyllä sanotaan Maldonado on vielä karkkaa. Maldonado, älä karkaa Maldonado. Ai, nyt meni kyllä tuolle leveistä. Ai, mene, kaasu pohjan takana on hirveä reil... ruuhkaselle. On jäänyt jälääkkiä. Kisa on alkanut erittäin hyvin. 4 kyllä tilaa kyllä mihinkä. Oho! Vähän ton tilan arvioin vaaditsa. Mä luulin, että Maldonado tilan ja tiiset tilaa, mihin tuonne seinään ite. Ja sinne jäätiin jälääkkeen. Tästä mä en tykkä, että mä oon täällä itse. Tästä mä en tykkä, että mä oon täällä itse. Heti kävi tuolle, kun mä itse täällä. Mä haluan tuon Maldonadon kiinni, että mä pystyn ämmäisen perää silloin on helppo aijaa. Sitä mä etin, että sä hootan sitä tilanne. Tuo hiipi, jos sä vaihtaa, mutta varikolla automaattisesti vaihtaa sen. Toisen 2 tuntia ainakin enemmän. Tää ei mitään. Tämä video saattaa olla vähän huonompi kommentoida, että se joutuu vähän enemmän keskittymään. Varmaan ymmärrätte tilanteen. Vapaa menee perään kiinni. Roiko sinä Maldonadon perässä kiinni. Ai elä! Ai. Onneksi oli niin hiljainen vauhti, niin ei kolaria. Oi, ja nyt on siipi liian huono, nyt on siipi huono. Tuo kai niin paljon haittaa, mutta kyllä tuo on oppeessa, mutta se haittaa hirveesti. Eikö nyt, eikä nyt auta. Ihan meni tuonne seinään melkein.
Ajan kysymys, milloin lähtee tuo siipi irti. Silloin ollaan kuseissa, mutta... Parikolle, kun menee silloin loppuun. Mä homman, mutta kusee kyllä silloin, kun mennään parikolle. En sano muuten, että huuhkuu. Mikä on mutka? Tuolla mennään seinältä. Tässä mutkassa mennään seinältä. Kai tulla meille kahden stopin kisaa. Vähintään. Tää veikkaa. Ehkä sitä oikeastaan veikkaa sitä viittä stoppia. Se on ehkä se realistinen. Joo, hyvä insi, hyvä. Mä yritän vaan sen ajan tälle, että noita siippi kokonaan lähde irti. Silloin se olisi homma siinä siinä. Sitten tietää, silloin automaattista varikostoppia. Ja silloin olisi sinä olisi sillä paljon aikaa ajeta sillä ne varikolle. Oh, siinä tuli vähän oikastua. Ei se mitään. Onneksi saan tuossa lyötyä kaasun pois. Nyt ollaan Maldonan anuksessa kiinni. Lähdetään siivellä ohittamaan. Kyllä ruppee kyllä renkaat siinä lukkiin aika pahasti. Saa nähdä, että kohta tulee vettä, mutta sate oli 0%. Tää en usko siihen sateeseen, ai. Ja ihmekö elästy nyt siipi irti tuossa. On tämä oikeesti kyllä... Tämä on sitä sirkusta tämä. Ihmekin, että ollaan vielä... Se ihme, että siipi on vielä paikalla osittain ja... Ollaan raalla. Nyt menee kyllä, nyt menee leveäksi. Tuolle pitää, kun menee leveäksi, niin tehdä tuolle. Hyvä auto kokonaan seis ja sitten... Ei sitä ei saa hyötyä. Käytän sitä pitää olla perissä haittaa, ja sitten muuten... Voisi koko ajan oikeasti. Maldonado meni varikolle. Varmaan meni moni muukin. Ei mennyt moni. Mikä on meidän suunnitelmastoppi? 12! Haista kuule ilti pitkä paska. Jos mulla on kierros 12 meni varikolle, mulla on renkaat kaikki ihan kiiltävän punaiset. Se on siipikki, että ihan mulla on koko auto sinäkin ihan punaa. Siinä teidän strategia. Nuolkee perse tänne ihmisiin. Tallikaveri eessä. Sinällä ei. Mitä tolleenko se tallikaveri päittää meitä, jos me ei saa kolita kisasta pois. Jokainen tavoite on 13. Se voi olla realistinen, jos ei tule enää mitään siiven hajoamista tai mitään. Siinä kyllä uskon, että yksi tallikaveri tekemään enemmän kuin muut. Kohta meillä on penäilty, kun ollaan karikunnattu koko ajan. Nyt meni hyvin tuo, mutta... Niin hyvin kääntynä hittäisin, mutta nopeista sitä en tiiä. Se on niin hidasti. Hienot on kyllä maisemat. Nyt lähti siipi irti. Ei lähtenyt mitään hittoa. Nyt on meillä... Nyt ottaa yläpuolta joku pitää meidän siipeä kiinnittelee. Siinä on joku Jeesus pitää siivestä kiinnittää. Ei lähde irti. Ai. Nyt pitää kyllä... Vaikka mä jaan varikolle mennyt. Sä muukaan auto. Tänne takana oleva auto tämä kiinni. Nyt meni vähän sekaan tuossa.
Oho. Eikö pakko mennä varikolle, et sä nyt muukaan aalle. Tämä mukka on kyllä ihan hullu mukka tuo. No alamäkiä pitää kyllä jarruttaa, että ei mene lukko ja... No ihme koukku mukka, mutta no ihme sikaani tuossa, niin huh. Ai itto. Kyllä antaa vielä uploadit, kun vähän koloasi. No joi. Äkkiä pidelin superpehmeet alle ja siipi äkkiä. Ottakeko siipi irti, niin tämä loppuu noppia, mitä mä keepeen. Hyvä, varikolle vaan. Viimeiseksi tullaan raalle. Kautta kaiken tämän mukaan näillä pitäisi ajaa loppuun asti. Moni tietysti on ihan mahdoton yhtälö. Niin. Mä olen pitäis näillä ajan loppuun asti. Minä oon tää uu. Ei tämä on mahdollista enää. On näillä kyllä ihan eri pitoina näillä renkillä. Eipä olla viimeisen. Vaadetaan balanssireja taakse. Insti on kerrankin niin viisas, niin laitetaan ne taakse. Tuolla takana on joku kaukana oleva auto, se on, kyllä kisaan menettänyt se. Jos se voitetaan, niin ollaan tyytyväisiä. Tietenkin pitäisi ottaa hirveä ero tuohon autoon, kun me pitäisi olla varikolla yhden kerran enemmän. Tässä on Monacon GP, tavoite on päästä edes maaliin. Silloin juu vaan samppani. Joo, kuva täällä ajaa Ritsillä, ei kuu. Oho, sehän ei. Keep pushing. Minäköjään on. Primit on alla, keitäthän millään nuilla. Ei mitään. Oho, nyt unohan jarruttaa aika. Siitä nopeasti hyvin, tuu alamäkkien kerssiä pikkasen. Kyllä minä insti kuulin jo se, millä on Prime. Ei sun tarvii kahta kertaa tätä sanoa muu. Kolmas kertaa niin on tuossa seinässä varmaan sen milläkin sanoa. Älä ota se seinä. Meillä on Maldonado. Mutta varmaan tämä melkein pitää ottaa kovat renkaat tämän jälkeen. Nämä renkaat aika nopeasti kyllä kuluu, kun ne rupee kulumaan. Tää ees on aika iso ruuhka. Niihin kun päästäis kiinni. Itsiin. En oo ikinä... Tässä mun aika, ettei ois siippe osunut tuolta keltästä tullut tämä. Ikinä en oo päässyt sinne. Sillä ajaa Maldonado eellä. Hyvä, ettei jää ajaa loppu. Mä voidaan käydä varikolla. Mulla onkin 20 pysäyksen taktiikka. Hehehe. Tämä toimii nuppuiten, tämä taktiikka. Ei ikään hyvä. Tuo muutkaan kohta ihan mustannossa renkaan palasista. Pääsit aika takkaata kiinni nuo autot niin paljon. Siinäpä meni lähelle. Sillä ajaa kopteri. Sillä on Mika Häkkinen juontohommi. Ai. Niinpä tietoin. Tuo on ehkä helpoin mukaan. Tämä on niin paha. Ai, kun ottaa. Kusua ottaa joka suunnasta.
Jaha. Näköjään tuossa isossa kiinnissä oli minun autossa kuvaa. Toi nyt menee huonosti, hyvin huonosti. Ja pitäisikö käytössä saa nuo, kun nulla on kovasti, niin pitäis saa kiinni nuo ei olevat aatot. Ja pitää jää tämmösen ihme letkassa, ai jai jai. Ja otettiin no niille pelin ja... Todennäköisesti jos saadaan kiinni, niin joutuu saman tien menemään varikolle, että saadaan kiinni ne. Todennäköisesti mä olen tämän kisan viimeisiin, mutta olit viimeisiin. Hamilton tikkaa 1.64 kisan nopein kierros. Hyvä, että käreissä tikata. Saatiin kiinni noita eillä olevia autoja vähän. Ja tässä me tässä saa ne heti kiinni melkein nuo autot. Ne on nyt perissä niin hiippäätä. Meillä on tallikaveri. Yksi meni eestä varikon. Tuli kyllä joku ongelma. Nyt on siipi vielä enemmän paskana. Joo, hyvä insi. Eillä on sinistä lippua näyttää. Se on joku paskaa tuolla eillä. Sinistä lippua näyttää varmaan. Joo, se on joku auto kierroksella minun jäljessä kohta. Se onkin jännä juttu. Ja ne muutkin näköjään kolhii. Se on hyvä kuulla se. Kohta varikolle laitetaan kovat alle ja niillä ajetaan. Aiko autot, ei kyllä tunnu tää auto eikä. Vielä ajetaan tämän jälkeen yksi kierros. Sitten varikolle. Se on meidän ratkaisu se. Kun sisään pitää tää infosta laittaa, tää vaihtaa. Time rain cut alle sitten. Hyvä Issi. Issi alkaa heräillä siellä koomasta. Siitä oli pitkä ilta. Juhlittiin aika jo sijoitusta. Siinähän se äijä se ees. Onko varuussia vai onko se verran? Aina, että onko Ferrari kyllä on niin hidas auto, että... Mullikko se sitä näytäisi niistä lippua? Kyllä, no niin, että kyllä sun pitäisi väistää. Silton, alappa väistää. Anna tietä, Silton. Silton, tietää! Nyt se antaa tietä. Kiitos. Ja toivottavasti kaikki jäät on Siltonin taakse tuon, niin mä saan hirveen hyödyntyä. Mä viessasin joskin, ois mulle kuin juhlan päivä. Silloin syytäis kyllä semmoista sisäfileä paistia, että... Siihen vaihtoa kaikki veni paljon aikana varikon. Turpa kiinni, insta, sä rupet kiinni sen kärpä. Ois voitu kyllä nyt tehtiin kyllä pelissä yksi virhe tehtiin, ois etty yksi tietysti vielä lisää. Jos ehkä olisi ehkä selvitty tuonne loppua sinne uusilla pehmeillä renkana. Eikä tämä niin hittää oo. Ruusperi on kuuvestossa. Keke ruusperi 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 ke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 k
Turpa kiinni, Insitaar. Nyt nyt lähdetään hunttaamaan. Nyt lähdetään nostamaan sijoituksia. Ootta sanu ääli. Suomi-kamppailu käännissä. Mun pitäis sanokin, mullekin on kovat, mutta sanokin, mulla on uudet kovat. Se eessä vielä hidas keiter hamin romuu. Nyt ei passaa siippeen illan. Renkaat lämmekkee. Hyvä renkaat.
Mä tuossa näköjään tuli kornekuttiin tuotakin. Jaa. Täällähän on kunnon ruuka. Sinistä lippu. Ai perkele Siltoni, mitä sinä? Anteeksi, nyt saattaa monella hajota korvat. Kyllä Siltoni on kyllä semmonen, kato nyt mitä tämä tekee. Helvetin Siltoni, taas tulla eessä pökkö. Voi helvetti! Kyllä kuule kisajälkeen Siltonilla ei kyllä nenä on ihan silmät ja nenät on ihan turvannut. Voin sanoa sen. Nui helpolla tuosta selvittystä hommasta. Mä helvetin karde karkas tonne hirveen kauaks. Kylläpä otti iso eron tuon Siltonin takia. Kylläkö aika liukastakki. Van de Karde, Kion de Varde Karde. Eli kun saatais tuo Vannekarde kiinni, niin ois tyytyväisiä voisi olla. Oho! Siinä oli lähellä. Siinä oli seinä lähellä. Kuitenkin hyvä, että ollaan pottaista noita nopeampia. Täällä on taas heti keillä mukaan. Minä on siellä kolme autoa, että vielä on sen kierrokselle, niin voitaisiin saada kiinni tuo. Tai sitten ei. Turpa kiinni, Intsi! Vaikka kunto ja kaikki on tää autojen ohitu. Nyt kun sillä pehmeti, mennäis vielä kovempaa. Jaa. Vaan tuon Vannekarden saas ees kiinni tuonne. Jee, tuo oli hieno, mutta mitä tuo. Sinistä lippua näyttää tää. Tänne aihe tulee takkaan näköjään kierroksella ohi. Ne ohittaa meitä kierroksella. Iiaa, helee. Hahahaha! Maista kuule. Time penäänty on hyvä aina. Eipä se haittaa, olemmeko me 19 vai 25. Ja kuitenkaan on niin paljon merkitystä, kun ei oo pistettä, ei tule, niin se ei riitä vaan. Pettymistä viikonloppu niinku oot sitä, mihin ootettiin. En mä tätä oottanut kyllä mitään. Ootin vasta, että pääsen maaliin, että nyt eikö auto ihan kohtaan. Minä en kuule päästä kettää ohi. Mä en toki tarvitse päästä. Samaa, mä teen kohta silttu nyt Petteli. Kyllä Veittelikin tulee kisän jälkeen nyrkittyyssä minun luokseni jälkeen, vaan sanna. Tämä on huono puolista, mä otan vielä yhden kerran korin, kun tämä saan toisen penään. Nyt pääs päästä tuohon autoon kiinni, niin saadaan ohitettua sitten. Antaa tietä, niin saadaan ohitettua tuo. Mä eikä Veittel saa kiinni meitä. Eikä Veittelillä löydetä tehot? Elä tuolla tason Siltoni ees. Äkkiä tohon perään kiinni. Äkkiä, että ei Veittele jotain mua kiinni vielä. Herkele, täällä on tälle jonkun siiven palaan tälle. Oh,
Kohta sai pelaantuiko blokkaamisessa tulee penäänty. Älä nyt jäi maalantaa jäi. Jäi maalantaa tulee ihan perälle kiinni. Voi pikku polosta. Ei meitä mistään päästä, jos me ollaan nopeampia. Äkkiä tuo ohi. Sini, mulle, ei, mulle sinistä lippua. Sinne jäi Vetteli, ollaan Vettelikin nopeampia. Oi, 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 nyt on klapaa ihan liekeistä. Perkki on 12 siis. Siinä näitä pitää kannattaa ottaa nuo kiinni, niin saatiin hirveä etu noihin muihin. Se voi olla parikymmentä sekuntakin, voi olla aika nopeasti. Se saattaa olla niinku hyvää sijoituksessa, saattaa olla tiedossa näin. Jos tulee vielä, monta autoa tulee sitä ohi, niin sitten kaikki, se joutuu kai jarruttamaan ne autot, joutuu koko ajan. Antamaan tietä. Selvittää tämä loppuun, mutta ellei niin se voi olla hyvä asia, voi olla mennyt tämä. Otetaan toista penäytyä ennen näin lähdään. Miten tallikaveri tuo maali suoralleen? Hyvin ennun perkinen. Täytyy kyllä nostaa hattua, mutta ei ole hattua vielä päässä. Mutta ei ole mitään nostaa. Nostetaan kisan jälkeen malli. Mallia. Turpa kiinni, insi. Ei tullu ohi. Ja jos ei halua tulla ohi, niin se ei tule osemahan mitään. Ei hittoa. Viis veit, minnekin se veit, hävis koru. Vettelä en enää ollenkaan, mutta takana. Nyt tuli koko laari tässä tulla eilen. Joo. Ei eilen ole takana. Eikö Vettelin näköjään maalissa, se pysähtyi jo. Ai jäi, minä olen ihan tyhmä. Mä unohdin, että se on tiedoksenut eilä, sehän minä unohdin kokonaan sen. Tyhmiä kun ollaan, tai aina muisti. Täälläkin olisi ollut nämä ottelut mun eilä vielä. Olisi hyvälläkin, se olisi nyt ovi läppää, se olisi ollut pehmeät renkät, ei tullut penäytä. Olisi multa saattanut olla jo Olet saattanut olla 13. Onks hyvä irrottaa kun on siipi, ettei siipeä enää ollenkaan. Onko sillä on 15. 15 sama oli. Monaco on selätetty, klappa tulee maali ja selättää Monacon kiroukseen. Hirmu ajo. Hirmu voitto. 16 kun me oltiin. Oltiko mä oikeesti 16? Yes! Yes! Näköjään kannatti jättää no muut ja lääkkeen. Ai. Kantti painaa se Madonna ohi silloin. Mä tiedän, että ne joutuu muutkin väistämään, niin jää sen jälkeen hirveen paljon. Se oli voitto. Monaco on selätetty. Monacon kirous on selätetty. Ehkä nää maalilla. Lähän Daniel itse taas. Se oli kuitenkin iso voitto. Vettel siis voitti. Alonso oli vitsin toinen, muista. Se oli hyvä kisa oli. Ehkä nää päästiin maaliin. XP:tä kyllä, viestää hyvin XP:täkin. Mutta siinä oli Monacon GP, ensi kerran jatketaan. Taitaa olla Silverstone vuorossa. Että se on ensi kertaan ja hyvää illan jatkoa tai päivän jatkoa. Se on morjens.